Moi, nyt on siis torstai ja torstai-aamuna täällä Popilla kilpaillaan sitten. No ei, nyt ei voinut enää jatkaa tuota lausetta, no, vaan ei. Siis kymppitonnin kilpailu alkaa ja meillä täällä torstain peruspojat. Simppelipojat. Hei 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 hei. Esko ja Janne. Esko tässä. Moi. Esko Eerikäinen. Esko Eerikäinen, Mr. Finland vuodelta 1998. Tervetuloa, kiitos paljon, kiitos. Joo, Esko on Hanks-tanssija, tanssikapteeni. Eikä ole ihan mitä tahansa tanssia, vaan pitää olla hirveä kunto. Pitää käydä varmaan salilla koko ajan. Niin. Joo, onneksi mulla on hyvä salikaveri nykyään, Janne Kataja on mun salikaveri. Se on mun treenikumppani. Kyllä, ollaan sellaisia iloisia veikkoja. Kyllä, niin. Käydään yhdessä salilla. Semmoiset velikullat. Velikullat. Noniin. Mutta sovitaanko, että ei tänään kullitella sitä tänään enempää? Sovitaan vaan. Hei, hauskaa päivää vaan munkin puolesta. Tosi kaikille. Kiva olla täällä studiossa ja taas Riitan huomassa. Mä olen siis vuodelta 2001 pääsiäisjänis Eko Riksu Riihimäeltä. Mikä Eko Riksu? Riihimäeltä pääsiäisjänis. No oikeastaan valittiin vuosina 1999-2003. Pupu siis. Se on jatkuva virka. Joo, se oli jatkuva virka. Sä olit niinku pupuna. Niin jos Esko oli samaan aikaan vuoden mies, niin mä olin Riihimäen pääsiäisjänis. Kyllä. Okay. Tasan ei mennä onnenlaajalta. Siis kun on puputyttö, niin sitten on tämmöinen pupujänis. Molemmat pääsi joulupöytään. Niin. Ekojänis. Niin, kyllä. Okay, toinen pääsi sinne, kato, sulhasehdokkaana ja toinen oli tarjolla. Pääasiat oli hauskaa ja hauskaahan tästäkin varmaan tulee, sillä meillä on täällä mukana sisustussuunnittelija ja taiteilija, meikkitaiteilija, hiustaiteilija, valelääkäri, laulaja. Siis sä oot tehnyt kyllä hirveän paljon ja sä oot jokaisessa asiassa ollut niin kuin ihan alas huippu. Eli nyt sitten teet kuitenkin sisustussuunnittelun asioita. Joo, ja mä oon Miss Suomi vuodelta 69 omissa pikkukotileikeissään. Ja seurasin näitä missikisoja siihen asti, kunnes pettyin, kun sä et voittanut. Mutta sitten sä menit Miss Eurooppa-kisoihin niin, ja veit niin koko potin. Aivan. Mutta silti mä oon aina pitänyt sua hyveellisenä ihmisenä ja mä en ole ikinä nähnyt sussa semmoista pikku pervoa silloin, kun mä olin 10-tonnisia TV-kisoissa, kun mulla oli koira mukana. Ja jotenkin, kun sä pääsit sanoa, sen koiran nimi oli Ukko, se pieni koira, niin sä pääsit, Teuvola on Ukko sylissä. Kuinkahan se kisa nyt sitten menee, eikä, kun on oma Ukko tuotu syliin ja sitten kun sun naamaa näytettiin. Mä olin oikeasti ihan punaisen, silloin mä vielä punastun. Eikä. Se oli kamala tilanne. Sitten mä yritin sitä Ukkoa laittaa jonnekin ja sitten se meni näin edestä. Sitten niinku oikeasti mä... Joku luuli, ja sitten mä sain ihan hirveen, niin kun, että mä jotenkin ajattelin, että eläintä, niin kun mä ravistin sitä näin, Ukon korvat heilu edestään, kun mä, niin kun, mihin mä sen nyt laitan. Niin, sitten sun kisa meni ihan punasta, pieneen. Mutta onneksi on radio. Apua, miksi sä oot kertonut? Siis no nyt mä sain patoutumat tulot. Niin, mun parvopeto. Parvopatonki, pervopatonki. Eli mulla on nyt mielikuva siitä, että Teuvo on ollut 10 tonnin kopissa ja pitänyt Ukkoa korvista kiinni. Kyllä, ja laulanut samalla Helsinki City Boy. Sitä ei ollut silloin tehty. Se on aika hyvä kappale. Hei, mä haluaisin siitä Riihimäki version. Joo. Nyt aloitamme. Tässä on mun sana. Hyvä. Ja vihje kuuluu näin. Jouluna tämä on erityisen suosittu. Janne ja minä toivomme tämän olevan täynnä. Kaikille se on yksi ja sama. Salio. Niin kuin tiedätkö esiin, kun sä oot keikalla, niin tupa täynnä. Jouluna erittäin yleinen vai suosittu? Suosittu. Jouluna suosittu kinkku. Janne ja Esko toivovat, että se on täynnä. Niin. Mikä on täynnä? Ei, kirkossa on sitten ei, kun sitten joulu, yleinen joulu, kaikille sama. Lepo, ei, täynnä. Mikä on täynnä? Voi et, miten voi? No. Pullo. Mä arvasin, että sanot pullo. Arvasitko? Arvasin, meinasin jo auttaa sua. Mietin täynnä, Janne. Siis Janne ja Esko nyt on täynnä itteensä. Ja varsinkin tuommoinen Mr. Finland, niin se nyt on niinku, elää ihan just siinä omassa jutussaan, että se ei näe mitään muuta täynnä. Niin saiko tässä olla vatsalaukku, laukku, vatsa? Mä sanon vatsa, koska mulla ainakin jouluna... Se ja suosittu. Tyhjä. Ja suosittuhan vatsa on silloin kovassa käytössä. No mä ajattelin kuule ihan repästä ja ottaa jokerin, kun en ole vielä kertaakaan tässä pitkään aikaa ottanut. Et olekaan jo. No niin, täällä on jokerikuori ja kuori avataan näin. Sana on tässä. Okei. Ja vihje kuuluu näin. Tämä apuväline auttaa niin Tartsania kuin apinaakin.
kulkemaan paikasta toiseen. No ei se nyt banaani, joku te... Ei, banaani. No se nyt oli läppä. Liani. Mä sanon liani. Tulisi mieleen liani tai sitten köysi. Köysi. Mm-hmm. Kun ihminen tulee tiettyyn ikään, niin tätä pukkaa, se kutittaa ja on myös joidenkin naisten ongelma. Kriisi, mutta se ei voi olla kriisi, kun se ei kutita. Riittakriisi. Mulla on just se riittakriisi. Syyhy. Ja tätä pukkaa. Pukkaa, kiire, eikö se ollut pukkaa, vähän niin kuin? kiire, pukkaa, kriisi, kuppa. Sehän on aika tyypillinen, mikä pukkaa, kuka nyt mä on. Mä sanon, että tota... Mitäkin. Hiiva. Mitä? Hiiva. Aha, okei. Okay. Stressiä ja sit tulee 50 villitystä pukkaa, sit silloin saattaa pukkaa tai muuta. Ja sitten tietysti tulee vaihdevuodet naisilla, niin tulee hormoni, mä sanon hiki. Hikeä pukkaa ja hiki hormoni. Joo, ei ollut huono vastaus, joo. Hei. Tässä oli mun sana. Tätä ei tiedetty. Ja vihje oli se, että jouluna tämä on erityisen suosittu. Mm. Janne ja minä toivotaan, että tämä olisi täynnä. Mm. Ja jokaiselle tämä on yksi ja sama. Vastaus on kalenteri. No kalenteri, ei kukaan mukaan tiennyt kalenteri. Ei. Mä luulen, että Suomen Popin kuulijat on niin fiksu, että ne tajus heti. Mä luulen kyllä kans, että tämä olisi pitänyt. Niin, eli sulla on kans se vaaleanpunainen kalenteri niin kuin mulla. Ai Hello Kitty. Niin. Mulla joo. On, joo. Joo, no hei, niin. Janne. No niin. Okei, mun sana oli tässä ja tää oli jokeri. Eli jos joku on tiennyt, eikö se on tuplat silloin? On. On, jos mä vaan haluan varmistaa, että... Niin, kaikki ovat tienneet. Niin sit se on tupla miinus. Mä tiesin okei. Kun meni näin, että tartsania ja apinaa yhdistävä apuväline, jolla kuljetaan paikasta toiseen. Joo. Ja oikea vastaus oli liani. Se oli ai, liian mä sanoin liani eka. Niin, mä sanoin, että ihan liani, mä tiesin. Mä sanoin köysi. Mä ja siis sä vaihdoit sen liani niin. Köysi. Eli hän tiesi. Mä tiesin. 2000, lalalalala. Ota ihan yhdellä kuvan, Jannella on tommonen. Lalalalala. 2000, lalalalala. Sun näkyy palli. Mä tiedän, kun tänne tuli reikä, kun mä liikaa. Katso. Mut sä pelastit Esko Janne. No niin, sä kuuluu aina tapoihin. Ei ole ensimmäinen kerta kuule, kun on pelastanut. Terveisiä Ulla. Joo. Mä luulen, että Eskokin jonain päivänä kokee vielä pelastusta. Niin. Sinun kauttasi. Hei, 2 000 Janne ja Teuvo sai tonni. Eli Tepi. Yes. Kun ihminen tulee tiettyyn ikään, niin sitten tätä pukkaa. Ja molemmin voi pukkaa. Se kutittaa on... Parta. Ja on myös joidenkin naisten ongelma, parta. Ei sulla nyt riittää parta kasvaa. Ei, mutta siis tiedätkö, kun estrogeeni vähenee, niin naisilla tulee semmoisia tiettyjä piikkejä. Ja siksi mä yritin sanoa, että riitä, se ei ole ongelma. Aivan, mutta nyt tuli sanottua, että tulee tähän. Kutittaako sun parta? Niin. Ei se kutita, se ärsyttää. Ja mä just heitin Riitalle ja uuden veettää. Partahöylä-sarjan. Veettääkin. Hei, paljastu Suomi Popilla. Niin, Riitan kyllä. Parta kutittaa. Hei, moi, no niin. Tässä oli nyt se seuraavaan tuokion kysymykseen sitten, niin kuin pojat kysyvät varmaan, jatkavat tätä juttua tässä näin nyt sitten. No niin, mutta hyvät... No lihania kysymyksiä, Teuvo. Janne voitti. Ja kiitos. Vaadin niitä silloin muutama viikko tai 2 viikkoa, kun mä voitin se 2 000, niin missä se on? Ei tilillä ole rapsahtanut mitään. Ei ne ole vielä ehtinyt, kato, ne on tuolla varastossa. Ne kulkeutuu Kaimansaarten kautta. Ne on Terveisiä, Merisalolle. Moi. Kiitos kaikille, olitte tosi kivoja kilpailijoita. Kiitos. Oli kiva olla taas täällä.